Lavalle on tulossa henkilö, joka on kasvumarkkinoinnin asiantuntija. Ja se, mikä tässä on mun mielestä tosi mielenkiintoista, mä odotan myös tätä puheenvuoroa suurella mielenkiinnolla, niin meillä on tulossa tähän Mari Luukkainen, joka on kokenut startup-markkinoija, ja hän on kasvattanut useita kansainvälisiä startuppeja, kuten esimerkiksi Freskan, joka on 2 vuodessa 700 000 13 miljoonaan kasvanut yritys. Ja startupien lisäksi Mari on ollut neuvonantaja lukuisissa kansainvälisissä älyrahahankkeissa, joissa on kerätty 10 000 jäsenten yhteisöjä nopeasti ja ilman VC-rahoitusta. Olkaa hyvät, Mari Luukkainen. Kiitos. Moi. Kato, mikki on päällä. Ehkä te jaksatte olla ennen lounasta tässä, koska mä puhun myös näistä shadeista jutuista tässä skenessä, tässä mun presentaatiossa. Puhun siis yhteisöistä. Kerron vähän mun taustasta, koska se on hyvin relevanttia. Tällä hetkellä mä oon tuollaisessa alkuvaiheen startuppeja rahoittavassa fundissa nimeltä Icebreaker VC. Markkinointia teen siellä. Sitä ennen on ollut perinteisessä startupeissa, muun muassa Freska, sitä ennen muissa startupeissa, ja mun lähtökohta tähän koko aiheeseen on hyvin niin kuin perinteisestä startup-maailmasta. Näihin Bitcoinin ja muihin tutustuin ensimmäistä kertaa 2013. Satuin olemaan Martti Malmin kanssa samassa firmassa duunissa, SC5, joka erittäin no varmaan ensimmäisiä firmoja maailmassa maksoi palkkoja bitcoineina. Bitcoinin arvo oli silloin joku parikymppiä tai jotain vastaavaa. En ottanut kaikkia mun palkkoja bitcoineina, joten en ole niin kuin multimiljonääri, jota olisin, jos olisin näin tehnyt, mutta totta kai niitä vähän tuli silloin jo hankittua. Sen jälkeen mä en ole hirveän paljon ollut noiden parissa, paitsi sitten 2017-2016. Kun sitten alkoi tulla tällaisia sanoja, ehkä täältä joku tietää, mikä on ICO, kuinka moni tietää, mikä se on. Hyvä, mä lyhyesti kerron, mikä se on. Eli käytännössä tällainen kryptojoukkorahoitusmekanismi. Eli vähän niin kuin Kickstarter, mutta kryptoilla. 2017, siitä mä haluan kertoa. Sitä ennen mä olen tosiaan niin kuin aikaisemmin perinteisessä startupeissa tehtiin. No, mä korostan nyt näitä rahoituskierroksia ja puhun jonkin verran rahoista, mutta mennään niihin yhteisöihin ja niiden merkitykseen jossain vaiheessa myös. Perinteisessä startupeissa rahoituskierroksen tekeminen on aika, sanotaanko, ikävää. Me kerättiin tuona vuonna Freskalla 10 miljoonaa, eli kotisiivousyritys keräsi 10 miljoonaa. Se ei tapahdu minuuteissa tai tunneissa, kuten tässä, mistä kohta puhun. 2017... Ethereumilla alkoi tapahtua kaikenlaista mielenkiintoista. Freskalla oli paljon ihmisiä, jotka oli siitä hirveän kiinnostuneita. Ja sitten mäkin menin toki, että on vähän niin kuin Bitcoin, vähän tutustuin teknologiaan. Et hyvin mielenkiintoista, että ei pelkästään niin kuin rahamekanismi, mutta pikemminkin niin kuin sopimuksiin, niin mielenkiintoinen teknologia. Ja tutustuin sitten siihen ja ajauduin sitten jossain vaiheessa auttamaan 2 ICOn markkinoinnissa kesäkuussa 2017. Tein aika perinteistä markkinointia, että okei, että jonkinlaisia tällaisia nyt blockchain-hankkeita. Mä en ole hirveän innostunut niiden teknologiasta, mutta tein nyt niille sit mainontaa ja neuvoin vähän, että missä kanavissa kannattaa ehkä niistä keskustella. Ja sitten me kerättiin niihin yhteisöjä. Okei. Et kerättiin erilaisia yhteisöjä Telegramiin, sinne tuli paljon ihmisiä keskustelemaan näistä hankkeista, osallistuivat tosi aktiivisesti siihen tuotteen kehitykseen ja innovointiin siitä, että mitä tämä tuote voisi olla sitten joskus, kun se on valmiina. Minkälainen go-to-market tähän tehdään? Äärimmäisen mielenkiintoista. Tätä ei muuten ikinä tapahdu Kickstarter-hankkeissa juurikaan tai investor-rahoituksessa tai vastaavissa, jos vertaa tähän fiat-maailmaan. Mitä nämä 2 keräs noin 3 viikossa? 55 miljoonaa. 3 viikossa. Mä en olisi ikinä uskonut, että se on mahdollista. Tämä tapahtui 3 viikkoa sen jälkeen, kun mä olin googlettanut what is ICO ja lukenut Wikipediasta, että about, että mä ymmärsin, että mistä siinä on kyse. Mutta jostain tämä niin kuin vaan ilmestyi, tai niin kuin ei vaan jostain, vaan mä näin Google Analyticsista, että se tuli ympäri maailmaa. Nyt puhutaan
kesäkuun 2017 mikään maa ei ollut vielä reagoinut millään tavalla tähän asiaan. Mikään pankki ei tiennyt todellakaan, mistä on kyse. Joten sitä vaan niin kuin valu joka puolelta. Ja sitten mä katson, niin kuin, että okei, että mielenkiintoista, että täällä on niin kuin, meillä on tuhansia ihmisiä näissä Telegram-ryhmissä äärimmäisen aktiivisesti innostuneena osallistuu tähän niin kuin tuotteen kehitykseen. Okei, puhutaan kohta sitten negatiivisista puolista, mutta niin kuin lopputulos kuitenkin se, että nämä hankkeet keräs yhteensä 55 miljoonaa, eka oli 30 miljoonaa ja toinen 25. Ja siinä on aika paljon enemmän runwayta hankkeen kehittämiseen, mitä sitten sillä, että mitä nämä perinteiset tällaiset, no käytännössä seed-vaiheen hankkeet tai pre-seed-vaiheen hankkeet, koska kummallakaan näistä ei ollut tuotetta vielä, on vaikka Suomessa. Icebreaker sijoittaa tällaisia rahoja, ne on 50 tonnia viivaa 350 tonnia. Sitä enempää ei yleensä Suomessa varsinkaan tällaisiin saa. No, siinä ei tehty sinänsä mitään niin kuin hirveän erikoista markkinointia, eli mitä kanavia meillä oli siinä yhteisön ja tämän niin kuin, sijoituskierroksen keräämisessä. Eli siinä oli alkuun totta kai niin kuin maksettua mainontaa, no se bännättiin kokonaan 2018, sitä ei saa tehdä enää missään kanavassa. Se oli about viikko, kun niin kuin pikkuhiljaa eka Facebook, sitten Reddit, Twitter, LinkedIn, kaikki bännäs noin. Ja sitten tehnyt enää maksettua mainontaa. Orgaanista ja ostettua mediaa, eli käytännössä vaikka tällaisissa medioissa, kun Cointelegraph pystyi ostamaan artikkeleita. 2017 ne maksoi vielä 5 000 vuosi myöhemmin se oli 50 tonnia sama artikkeli. Eli sitten tulee aika paljon kalliimpaa. Ja ei välttämättä sitten enää niin hyvää roita. Totta kai jos miettii, että sä laitat tällaisen rahoituskierroksen masinointiin 50 tonnia ja sitten kerät 30 miljoonaa, niin okei, no on siinä aika hyvä roi mun mielestä. Hakukoneoptimointi, no nyt puhutaan kuukausista, niin aivan liian hidasta, ei siitä oikein tullut mitään, mutta yhteisöt, ne oli päällä koko ajan. Siellä oli eri puolilta maailmaa tuhansia ihmisiä näissä yhteisöissä keskustelemassa siitä hankkeesta, lobbaamassa sitä ympäri nettiä, tekemässä YouTube-videoita. Tuhansia YouTube-videoita syntyi ja syntyi vaan koko ajan. Totta kai heille myös annettiin siitä jotain, mutta osa teki niin kuin ilman mitään insentiiviäkään. Oli vaan niin innostuneet siitä hankkeesta ja liekee siitä, että tulee oikeasti muuttamaan maailmaa, ja he pystyvät jollain tavalla osallistumaan siihen sillä, että totta kai niin kuin sijoittaa jonkinlaista rahaa siihen, mutta toisaalta on vaan siinä mukana, hengessä mukana, siellä omassa yhteisössä heittämässä niitä kivoja stickereitä ja meemejä ja bondailemassa ihmisten kanssa. Ja se oli tosi makeata. Ja makeinta siinä oli se, että se tapahtui 247. Siellä oli koko ajan porukkaa puhumassa siitä. Miettikää, millainen tuotekehitys startupilla voisi olla, kun sulla on yhteisö ihan joka ainoana minuuttina vuorokauden sisään kehittämässä, keskustelemassa sitä. Että mihin suuntaan sitä viedään, mitä siitä tulee, millainen siitä saadaan, mihin sitä myydään, mitkä on seuraavat tuotteet, mitä tehdään, mitä tämä yhteisö mielellään käyttäisi. Totta kai siinä on myös trollauspuoli, mutta pakko nähdä nuo positiivisetkin puolet, niitä on aika paljon. Tuossa on noin, mitkä mun mielestä oli niin kuin kaikkein tärkeimpiä siinä. Ne yhteiset ja totta kai se fundraising siinä myös, mutta myös se elämä sen fundraisingin jälkeen. Eli kun rahat on kerätty ja tuotekehitys alkaa, niin sulla on yhteisö, joka on koko ajan siellä paikalla. Ja sä pystyt tämän yhteisön avulla kehittämään sun tuotetta ja markkinoimaan sitä totta kai niin kuin sitten entistä suuremmalle yleisölle koko ajan. Ja samaan aikaan nämä koko ajan kehittää sulle niin kuin uutta markkinointimateriaalia oma-aloitteisesti nämä innostuneet ihmiset. Aika siistiä. Näin, siinä on aika paljon positiivisia puolia myös tässä rahoitusmekanismissa niin kuin verrattuna tähän hienoon meemiin, minkä mä löysin. Tämä on yleensä se fiilis, mikä tulee, kun startup-yritys hankkii rahoitusta. Siinä kestää joku vähintään 6 kuukautta, varsinkin jos se on vähän isompi kierros. Ja käytännössä mitä siinä tapahtuu on, että toimitusjohtaja käyttää kaiken aikansa siihen, että se ramppaa erilaisissa pienissä huoneissa. Sitähän se on, että yleensä, no siis en haluaisi mennä tähän topikkiin, mutta yleensä se on valkoinen mies, joka menee toisten valkoisten miesten kanssa istumaan huoneisiin. Ja negatiivinen puoli siinä on siinä, että se on aika eksklusiivista. Että se on sitä, että siellä on tietyt ihmiset hakemassa rahaa ja tietyt ihmiset päättämässä siitä, että kuka sitä rahaa saa, joka tekee siitä myös negatiivisella tavalla eksklusiivista.
Ja se myös vie yleensä sen toimitusjohtajan huomion pois täysin siitä tuotekehityksestä. Eli se on jonkinlaisen sellaisen hallitsemattoman kaaoksen vallassa se startup sen 6 kuukautta. Ja sitten kun ne rahat on kerätty, yleensä todella pieni kierros, joka kestää vaan seuraat 6 kuukautta tai 12 kuukautta, niin sitten tällä toimarilla menee joku pari kuukautta siihen, että se ottaa edes kiinni, että mitä firmasta nyt tapahtuu ja millä tätä myydään ja mistä tämä tuotekehitys on menossa ja niin edelleen. Eli joutuu adaptoitumaan ylipäätään siihen, että mitä se firmalla tapahtuu. Ja sitten kun se jossain vaiheessa saa kiinni siitä, niin siinä vaiheessa hän sitten alkaa kerää lisää rahaa, koska nämä kierros on niin pieni. Mutta mä haluan puhua totta kai myös näistä negatiivisista puoleista, koska tämä on yleensä se herkullisin aihe. Totta kai, kun puhutaan tällaisesta globaalista aika lailla niin kuin hallitsemattomasta mekanismista, ja mun näkemys on, että se on hallitsematon siinä mielessä, että se on olemassa tämä maailma jo, missä tämä raha liikkuu ja missä näitä innovaatioita syntyy, ja sitä on mahdoton hallita enää tässä vaiheessa, koska se on niin massiivinen ja ihmiset tarvii vapautta innovointiin. Mutta totta kai siellä on tätäkin ja niin kuin negatiiviset puolet korostuu, jos niitä ei ymmärretä. Eli siellä on paljon skämejä, niistä mä voisin kertoa 1001 tarinaa Roomassa erään pankin pankkiholvissa sijaitsevista vääräntyistä 50 euron seteleistä esimerkiksi. En itse mennyt sinne niitä hakemaan, mutta tiedän, missä ne ovat, tai olivat ainakin pari vuotta sitten. Sitten se fiilis, että mäkin hallinnoin näitä yhteisöjä omalla nimelläni ja naamallani alkuun, mutta sitten kun mulla on 20 yhteisöä, ja kaikista niistä tulee 3 tai 4 tämmöistä niin kuin scam-yhteisöä, missä joku random tyyppi jossain missä lie trollitehtaalla niin kuin esittää mua ja mun nimellä ja naamalla ja yrittää vonkaa rahaa, niin se alkaa mennä vähän ehkä kyseenalaiseksi. Ja totta kai siinä on myös tämä, että kun liikkuu valtavia rahamääriä ihmisille, jotka eivät tiedä, mitä niillä tekee, niin sitten ne hankkii niille Lamborghineja. Ja loppujen lopuksi niin kuin aika suurin osa noista projektista niillä ei mitään merkitystä kenellekään ja maailmalle. Ja mä oon äärimmäisen tyytyväinen siitä, että tämä maturoituu tämä markkina. Tuossa on muuten hyvä esimerkki tuollaisesta scam-kampiksesta, mistä mä kopioin tämän markkinointimetodin muutamaan niin kuin ihan legittiin hankkeeseen. Eli sä voit netistä ostaa tuollaisten tyttöjen postauksia, että ne kirjoittaa sun hankkeen vaikka tisseihin. Ja postaa sen Twitteriin ja tämä sitten keräs, mä en muista enää 10 miljoonaa tai jotain tällaisella mekanismilla, että ostivat tällaisia faneja itselleen ja sitten jossain vaiheessa ne deletoi niiden nettisivun ja sinne ilmestyi semmoinen valkoinen sivu, missä luki vaan penis. Ja se on varmaan siellä vieläkin, jos Prodeumin googletatte. Mutta totta kai siinä on nämä negatiiviset puolet näin aika paljon niitä itse, mutta siitä huolimatta, niin kun mä pidän tätä äärimmäisen tärkeänä asiana näistä syistä. Mitkä on tällaisen yhteisön hyviä puolia, siis sekä perinteisissä startupeissa että sitten näissä lohkoketjustartupeissa? Sä saat saman tien early adaptereita, sun ei tarvitse miettiä, että kuka sun tuotetta käyttäisi, kun sulla on jo niin kuin parhaimmillaan 10 000 ihmistä sun Telegram-ryhmässä tai jossain yhteisössä. Sulla on saman tien jonkinlainen referral-ohjelma, koska nämä ihmiset suosittelee jo pelkästään sen niin kuin tuoteomistajuusinsentiivin vuoksi sitä toisille ihmisille ja loppaasti jatkuvasti. Ne houkuttelee koko ajan sinne uutta porukkaa käyttämään sitä sun tuotetta, tutustuun siihen. Sulla on saman tien, niin kun pystyt kehittelemään erilaisia viralluuppeja äärimmäisen helposti sillä, että sä näet, koko ajan sä keräät jatkuvasti valtavaa dataa. Jos sulla on 10 000 ihmistä sun Telegram-ryhmässä, joka oli aika pieni ryhmä loppujen lopuksi, ne isoimmat, mitä mä näin, oli niin kun 20 tai 30 000 ihmistä, mitä sinne kasattiin hyvin nopeasti. Yleensä se tapahtui niin kun sillä, että hankkeesta innostuneet ihmiset kutsuivat sinne muita ihmisiä. Eli täysin niin kuin orgaanista, yhteisövetosta toimintaa, joka taas johti siihen, että sulla on valtava niin kuin tuotekehitys, suosittelija, mylly itselläsi sen lisäksi, että totta kai niin kuin tässä kontekstissa kerättiin myös valtavia summia rahaa, millä pystytään
parhaimmillaan kehittää makeita, oikeasti merkityksellisiä hankkeita ilman sitä sellaista niin kuin jatkuvaa rahan keräämiseen fundraising-kampanjoiden tarvetta ja nimenomaan inklusiivisessa ympäristössä, missä periaatteessa kuka tahansa pystyy siihen. Sulla on tuhansia brändisuosittelijoita, sulla on erittäin helppo go to market, koska sä tiedät jo, minkälaista porukkaa sulla siellä on. Sä pystyt käyttämään dataa mainonnassa erilaisten lookalike-yleisöjen luomiseen, esimerkiksi Facebookissa tai Googlessa. Sun tulevaisuuden asiakashankintahinta ei ole yhtään mitään, koska sulla on jo niin valtava yleisö, mitä sä voit käyttää sitä dataa ja sitten sitä yleisöä siinä, että he suosittelee sitä ja osallistuu nimenomaan tuotekehitykseen. Tämä näin yhtenä merkityksellisempänä asiana, että yleensä nämä niin kuin yhteisöt on hyvin pieniä ja ne syntyy vasta siinä vaiheessa, kun tuote on jotakuinkin valmis. Jos miettii vaikka Walt & Friends-tyyppisiä Facebook-ryhmiä, missä käyttäjät osallistuu tuotekehitykseen, niin miksi ne ei osallistuisi tuotekehitykseen jo ennen kuin se alfa-versio on valmis? Tätä on nähty jonkin verran esimerkiksi muistaakseni Hotjar, tällainen AB-testityökalu, on ollut yksi tällainen niin kuin vuosia sitten, joka on alfa-versioon jo hakenut hyvän yhteisön auttamaan tuotekehityksessä. Nämä on ihan niin kuin mun mielestä valtavia etuja mille tahansa startupille, mutta mä en ole ikinä nähnyt sitä tapahtuvan niin kuin siinä mittakaavassa, mitä sitä tapahtui näissä yhteisöissä. Ja totta kai siinä oli myös tämä niin kuin rahapuoli, sitä ei sovi unohtaa. Mutta mun mielestä siinä niin kuin positiivista oli se, että tällaisissa niin kuin joukkorahoitusjärjestelmässä kenellä tahansa on varaa osallistua siihen vähän. Ja siinä ei aina ole kyse siitä, että sä haluat vaurastua, vaan että sä uskot tähän hankkeeseen ja haluat tukea sitä myös pienellä rahallisella panostuksella. Ja se pieni rahallinen panostus yleensä johtaa siihen kokemukseen tuoteomistajuudesta myös. Osallistut enemmän siihen, että koet olevas osa sitä tuotetta ja sen kehitystä. Koet, että sun ääni on kulvissa. Noin sellaisia asioita, mitä mä halusin vielä listata näistä eroista näihin perinteisiin startuppeihin ja sitten näihin lohkoketju yhteisövetoisiin startuppeihin. Ne on online, nämä taas perinteiset, ne on hyvin offline niin kauan, kun saadaan jonkinlainen tuote ulos. Yleensä siinä tuotekehityksessä kestää todella kauan ja siitä ei välttämättä mitään käsitystä, että kiinnostaako se edes ketään, kun nyt vaan tehdään tuotetta yleensä sen takia, että founderit on niin rakastuneet siihen ideaan. Parhaimmillaan sä pystyt tällä mekanismilla hankkimaan sen rahoituksen tunneissa globaalisti. Saat heti globaalin yleisön kiinni siinä ja saat sen globaalin yleisön myös yleensä haettua johonkin yhteisöön auttamaan sua siinä tuotekehityksessä. Ja se niin kuin yhteisön osallistuminen siihen tuotekehitykseen on näissä ollut niin kuin aivan ilmiömäistä. Siitä mä oon nauttinut valtavan paljon, että miten lujasti ihmiset uskoo näihin asioihin ja haluaa niitä kehittää, ja siitä on ollut valtava hyöty joidenkin näiden hankkeiden tuotekehityksessä, joissa on osattu hyödyntää sitä nimenomaan. Että tässä on hyvä muistaa se, että hyvin monet näistä hankkeista oli sellaisten niin kuin hyvin niin kuin kokemattomien tiimien tekemiä, joten miten he olisi tiennytkään mitään siitä, että miten rakennetaan hyvää tuotetta fiksusti, niin kuin fiksulla roadmapilla. Totta kai ne ei tiedä siitä mitään, että niin kuin hyvä, että yhteisö niin kuin maturoituu ja sillekin tapahtuu jotain, mutta nämä niin kuin mekanismit on mun mielestä valtavan tärkeitä ja sen yhteisön voima siinä oli ihan käsittämätön. Siinä niin kuin, mitä siihen käytettiin kuitenkin budjettia varsinkin siinä vaiheessa, kun mainoskanavat oli bännätty täysin, niin juurikaan ei mitään. Eli yhteisön pystyi valjastamaan siihen, että parhaimmillaan tunneissa sä saat kerättyä sekä niin kuin tuotekehitysyhteisön että myös rahoituksen käyttämättä juurikaan rahaa sen mainontaan. Mikä on kaikkein tärkeintä mun mielestä tässä? Se on inklusiivista. Se tarjoaa mahdollisuuden kenelle tahansa, mistä tahansa, jos hänellä on vaan hyvä idea saada yhteisö taakseen ja mahdollisesti rahoitus. Ja yhteisönä tarkoittaa myös sitä, että vaikka se rahoitus ei tällä niin kuin kryptojoukkorahoitusmekanismilla syntyisi, niin yhteisö vetää puoleensa ihmisiä, jotka taas voi mahdollistaa sen. Se ei tapahdu enää sellaisissa niin kuin eksklusiivisissa kulmahuoneissa, missä niin kuin ihmiset, jotka ei välttämättä ymmärrä niitä ongelmia, mitä näissä yrittää ratkaista, niin
se menee niiden ulkopuolelle. Eli kehitys voi lähteä käyntiin myös niin kuin näistä paikoista, missä on aidosti sellaisia ongelmia, mitä halutaan ratkaista. Köyhät valtiot, joissa ihmiset ei luota pankkeihin ja valtioon, koska ne on niin korruptoituneita, että ne vie sun rahat ja ne mieluummin laittaa ne tällaiseen ja niin edelleen. Et niissähän ne ongelmat on ja ei meistä kukaan hirveän niin kuin hyvin pysty niitä ymmärtämään, jos se olisi siellä itse elänyt. Se on mun mielestä tärkeää. Viedään pois se tuosta niin kuin perinteisestä eksklusiivisesta ympäristöstä. Tässä oli mun esitys. Kiitos. Kiitos ihana Mari. Niin kuin sanoin sulle äsken, että maineesi vyöryy edelläsi ja sä et pettänyt yhtään. Mä en edes huomannut, että mulla on nälkä. Mä just nyt tajusin sen. Tää oli tosi tosi inspiroivaa, mielenkiintoista ja tähän aikaan tietysti, niin kuin tässä aiemmin puhuttiin, niin kun se mennyt vuosi oli semmoinen kuin se oli, kaikenlaisen sijoittamisen ja ikojen näkökulmasta, niin tää oli kauhean positiivista ja innoittavaa ja uskoa luovaa. Kiitos tosi paljon Marille. Olisiko jollakulla jotain kysymyksiä hänelle muuta kuin, että missä voi ilmoittautua asiakkaaksi? Niko tuo mikrofonia. No niin, eli 2017 ja 2018 alussa tämä oli mahdollista ja sitä teki aika monet ja muuta. Näetkö mitään keinoja tehdä tällaisia yhteisön rakentamisia nykyään, nykyisellä regulaatiolla ja nykyisessä tilanteessa? Hyvä kysymys. Siitä voi olla totta kai niin kuin, montaa mieltä. Kyllä mä näen, että se on mahdollista. Siihen löytyy totta kai keinot. On maita, joissa se on erittäin mahdollista ja niin kuin helppoa. Mä toivoisin, että se olisi mahdollista myös täällä, koska noin niin kuin innovaatioiden ja rahan määrät, mitä tuossa liikkui varsinkin silloin, oli sellaisia, että olisi ollut erittäin miellyttävä nähdä ne tapahtuvan täällä, koska totta kai niin koko maa olisi siitä pystynyt hyötymään. Totta kai se on haastavaa, mutta sä joudut käytännössä etsimään jonkun maan, missä se on mahdollista, jotta sä teet siitä helppoa. Ja mä toivon, että se mahdollistetaan myös täällä mahdollisimman nopeasti, jotta tällainen niin kuin inklusiivinen yhteisön rakennus ja niin kuin ihmisten osallistuminen globaalisti mahtavien innovaatioiden kehitykseen olisi mahdollista nimenomaan täältä. Se olisi äärimmäisen tärkeää. Kyllä. Vastaus on haastavaa nykyään. Niin, näinhän se on. Ja tämä on se sinivalkoinen lippukohta, mikä tässä tietysti monella meillä on sydämessä juuri nyt, että where is Finland, where is the Nokia country, että niin kuin monella tapaa mahdollistetaan. Mä tuun itse sieltä Maltalta, joka on julistautunut Blockchain Islandiksi, ja siellä pääministerin johdolla avataan tilaisuudet ja tuki ja kaikki on niin, ihan just niin kuin sä sanoit. Oliko vielä joku kysymys Marille? Ei tähän hätää. Älkää vaan sanoko, että se johtuu siitä, että teillä on nälkä. Jään itsekin syömään, jos joku haluaa keskustella. Aivan. Olin juuri tulossa tähän. Eli nyt on lounaan aika. Palataan 12.30 takaisin.